No niin, nyt tää rupee vähän helpottaa, kun päästiin tästä ylämäistä. Oli hyvän näköistä ne Jarkon 10 ja 8 mä kattelin niin sitä videota siellä. Joo. Jos ollaan sunnuntai pitkällä lenkillä, niin perinteinen näkymä, niin Eero vetää tuolla pari metriä eellä. Tämä menikö tää, että se on suoralla kävely? Maltti putas taas. Tää et huomannut, että tässä on ylämäki. Joo, paljonko me ollaan nyt juostu? 5 kilometriä tulee. Joo. Eli vähän reilua 5 minuuttia hölkötellään tässä. Joo. 5:15 on ollut niin vauhti. Eli meikäläisen TV kova. Ja noin 30 kilsaa on tulossa. Että... Joo, vielä muutama vielä. Kyllä. No niin, juomatauko pidetty ja... Ei oo yhtään ei oo pakki märkänä. Mullakin on selkä ihan litimärkänä. Miten me ollaan juostu? 14? 14 joku 7. Joo. Lenkki jatkuu enää 16 jäljellä. Helpon näköistä. Oi, selkä ihan litimärkänä. Ei se teki saatana kun pysähdyttiin. Ei mitään, jatketaan matkaa. Päästipä höyryt pois, että on kevyempi olo. Jaha. Tarviis kello laittaa stoppiin, että mä vähän kovempaa. Koska Rami rupee synnyttämään tosta yläkautta. Mitä? Koska rupee kola potkii. Kohta tulee 6 litraa yrjöä. No niin, 30 kilsan pitkälle lenkille, niin Jokke osallistuu mukaan. Kyllä. Rennosti menee. Et tullut 25 vasta takana. Helppoa. Hyvä. Helpon näköistä. Mitä meillä on takana nyt? 19,8. Jes, ei mitään, hyvät treenit. Tuli niin hyvät energiat tuosta Pasin tarjoamasta juomasta. Meni tuonne 20 metriä aika mukavasti. Meillä on vähän tekniikka-analyysiä. Pasi on siis autossa tällä hetkellä. Niin no. Kuvaa lasin läpi. Punaisia päin ja autoja tulee, mutta... Tulkoon perkele. Ei kerkiä. Turhaa. Sen vetää kiireitä. On niillä jarrut. Se muija oli silloin hyvä tuossa liikennevalossa. Nyt kun se ei lähtenyt, kun oli vihreät, sillä me tultiin tuota pitkältä. Joo. Se katteli tuohon. 20 täynnä kohta. On joo. Jaa. No 10 enää jäljellä. Mikäs on fiilinki? 26 täynnä. Eli valtavat reisilihakset alkaa vähän jäykistelee. Takalisto on jumissa. No, 4 kuin enää. Jussi vetää kevyen näköisillä askelilla vielä. Nyt taas rköölee. 31 kilsaa. Mä tosin lopetin kesken, ei sille voi mitään. Vähän lopussa keventelee. Rami ja Risto jätti 2-8. ja me vedettiin Jussi ja minä ja Eero, niin vedettiin 31 kilsaa. Näin kevyesti. Ei mitään. Kotio ja sauna.